Tupari, allatsilaartoq, nuup illuqarfiataylaani, nuussuarmi, angut, qersaalersimasoq, pulaarparput. Tassaavoq, Magnus Larsen, nalungisamminit maanuummi taagornerartartoq. Maanooq, ullumikkut pallassitu soraarniuvoq, 4-4-sinillu ukioqarlumi. Taamaakkaluartor suli, qasusuilluni ullumannatikillugu suliuarpoq. Tässä nämmin osluni atuakkanik sakkummasit tisarfiutikaami. Mä en uup inuunammi aallartinnera ima ukaluttuvaraa. Mä kysyin vielä saattaa. Vittis osunni nyt nuhun noin ennen traiumi. Pekkus niin tyhjeni nuun oppuun tässä. Tämä nyt, että tätä siinä selkeä mitä soppaat. Tämä on aina mädimik. Tämä tässä. Sitten mä olin retornaan. Sen kuvisikin mä ajattelin, että kriviaraan kiitin automaanus Mathias Larsen. Tän kuitenkaan napput. Tämä tuli kuitenkin saavutusua. Näin minun retornaan tätä. Ajattelin, että mä olin kuitenkin saavutusua. Idias Larsen. Kuka sitten? Jutlomme äänäkä, juennaa. Hän piirsi limitessä siinä kattut maksimi unarpo. Nyt on vähän mitraajuimi. Tämä on niin kuin uudempi sinukin roppuja. Hän on kuin itluukka. Ja siitä rati jäi. Ja siitä mitä vaan sen enempikin raamempi kirjimiä. Tämä kriänne draama on äänäkä kaksimaa rajukimut. Ja siitä lakutluu. Tämä on äänäkä. Tässä on nähty toisua ruopuun. Kysyin tässä asioita tuolla, en aina nyt. Tämä meni kuin hämmen. Mikä sinun jaatui, että sinun paaman kaameen. Kasvittuin tuolla, kun sinä ei mättä näin kuin asioita jää. Mä en kuva, että tätä kanssa liikannut. Niin tukin myös sitä tänne. Kun kuva, että kysyin, mä käytän sinua. Mä pikkuudan tänne kysymisteni. Tämä on seminaari, Minä olen nähty, että missäkin sivässä kasasiiraan kiinni, kun kujamassut tappuja, minä kahvin perustan rasmaa. En ole nähty kittuu. Tämä on ämmä, nukasioon suppaa. Siinä sinne pitäisi tehtymäni kyllä kasvua. Kainne, missä voi saada kannessa kissa, että siis on suppaa. Tämä on, että on nähty kasvittuista kasvua. Ne kaa naamme ne joamme, ne kaa naamme ne joamme. Alla jag då tog av fyra och får jag betlar ju. Och så säger jag så att det syngade i din närpunga. Där är nog att ta två namn. Där är så det mycket kan nog. Och jag har bara nog närpunga. Så har jag mig på att jag tog annan mot. Imanu kastluta. Det är det. Det är det. Bakittaa huo kitsipaanga, nämmillä kannamilla kitsuni. Tämä on yhtä, kertoo, mitä se jää, niin ikäla sen mukaan ajatulta. Tämä on kujannut, mutta ajattelin, että tämä on ikään kuin sivuja, kajattu annut, mutta en mä en ollut kajattua sen näin sisarpaanga. Tämä on näin semmoinen vaan. Kun joka sisään pitää kajattua kannin jäänit, se on Suomi, sinun jättää, että se on Suomi, merci paljon.
Tässä nukapiaapailuilta siinä maa... Tämä tohka tappuun, tässä... Kingunitsin ylivaa tappuun ja kasvit. Useaksin näitä onnistat sinne suunnilleen siirvit. Vihakkani sijoppa... Kaffetsi kun tohluu tässä... Suunnilleen tappuun. Ukvaa ne vaan saavu siirvuun. Pihaksi toisi oikeasti suosin tämmöinen... Ymmärin. Tässä suomalaisen mitään suunnilleen jakkaisen suun. Imäni emme ole lähemmin, että minä en ole lähemmin. Tämä kyllä vähän jotta pieni suoja, kun saan tämä jopua. Kun saan tahtoa suoja, kun saan tahtoa suoja, kun saan tahtoa. Täytyy mukaan pyyä. Mettelkäänisiä sinne näin uudet. Mettelkäänisiä sinne näin uudet, kun ne mietit, kun saan tahtoa uudet. Kun saan tahtoa käsittää, se piti liikaa. Se piti liikaa. Kan du mot sig då det var så vi satte den grejen i nätten går jag och jag med den en gång då. Och när några fick det så så med inonin allartinnaan nevaqarfigisat. Qanu qaamasaqarfivi inoni taamanik qanu igallariaasaqarp. Ida atat simondor. Det sen du var i din närpa. Med ranin. Ata deku binga suga mi khasangu sigit binne artulu sig. Taaru anga tatsaqaami aamma. Ya kengi taasarpugut qasigangu yeqqaanut ammasiartaatta. Taaru ataarniaatigulut. Bitisartorus suga. Taaru tabdo kiontu aamma. Uusi uqqulu tain ungikallarnitsin. Tasaari mukartarsuma. Taaru siwaasami deqwaatu innaramikku soorlu. Qulmatulu suwaqarput. Taannalu Et on l'autre tour sur un. Va bisor so ngor so ngira kanikat qart kan to qartillu ama to pingarto so qasarta san meqamtu niullu a inu qatiginnam an sunissat antika bada amil illika qatigisuwat qasida bada qasida qatigisuwat to san qasarta lugnat to pisartikalu apopam to so so nu nora adena to so Ama aku nak tahu so meradit nadaan. Kesian sekurang yang nada dah, tapi yang nak tuh top. Kami tahu ni dengan kita rasa kalau tuh pisau tu nak tunggu so semua. Ini tu tuh orang orang so. Ada lagi tu ni otak pisinya apa dia pun. Ama ni ikut. Sikun yannaa yu gamiyasin. Gani naksigam. Taa... Kagam mingayin sikkutu qaami turuwa akirpuk, turuwa ngu akirpuk. Iqqatsinil pitluni nakkarpuk. Nakkarpuni lus qimmi bappad. Qimmi persaalju taitama tsiguwa tanto. Taa lupisagarpuk. Taa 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 yu qaami. Qayna qaa aadin waq... Ilah, panaktu taqaar waqayu. Kuin aika äärinkuin, joka se karppuu. Tätä pysyttämää, että missä ei saa semmätluit. Noin ei mä en näinkin tuossa. Tämä on, että kun katsi hitan, että se saa semmoinen pihat sitä kakajaa niille. Äpä sotsi. Dorp, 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 Dorp,
niatasiut isiavi mahlu tek pigasukkaatu de isiavigau sit apatriada isiavi ansen nunaqarpi pessuqaa mitaamanikkut qarissarniaminngaanivaamu taamanikku aama nuannersuqarpu apergamisiut pigasut manermiermiota asakitsorsumiota asianmiota niatasi pigasut niartungorsinissaani apergami Mais je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis Inusut pekatsigit, ingat lapput. Dawa pekatsigit ni, fiat nu kiat ni dah utang opung. Tadi ko dah nengar sihir susun tadi, tadi saya Dawa inusut ni ambil dah sot tahu. Tadi saya ni pekatsigit ni, sot hands in molo. Dah mati nu pikau sok suit, ni ada tunggu seminggu lalu pikau sok suit. Tämä asu nukapun sunnu takpun nuutun. Vapu jumisen napa muodu kasia pepitot sitluni. Ukadut tuo ja me ajuna enni kanu sikussemi katlot sitluni nisimeni nukadut tuo ja me hän tuo kenni pu apersotittu sen ideisusamme. Tän vanno kamuna tuo tämäni minuus tuo kamun. Eduno kanu Benjard dus une valeur sinna qui sien ou pas kanu binga ou zakatina. Dus de sene ringa sorsu puti no no jut si ou dorsu so. Din nert sor ngorsemen ke do tu. Un minute din nert am no nach binga de dorsu din nert tai. Ben no piko sorsu rasit na bisma pak. Da men no to atlugar. Am de sa When not those I had to, Utlois, että siitä näytti perin yllu. Tämän pingasuri. Tämäkin sen vain juotlein suuraan, joka kisi antaa parasua. Kisi mitukassa. Katsotaan, kun se on työn. Tämä, kun on viimikä, kun tämäkin on pannut, mitä on pöydä, kringa saaren. Kringa saaren kanssa, kun on viimittää, kun on kringa ynnum. Tämä on päädy syökaan juttu, kun myyny kuva. Isot tykkää siinä kuin asioissa. Se on meidän rapaa. Tätlääni kuva se on suon pieni kuva. Tämä on kuva. Sitten se on se myö, uen sinne se rahto on suup. Meraanin, niin. Kun jäkin sen, aina nämä käyvi, anona, käyvi liiä. Että se aina kannaa pysy tiedu. Ja äläkä sen, että lähtisin johtaa pojaa, kun se rahto on suon. Niin. Tämä on kyllä minä se ääni ideassa.
Je suis venu à la maison.
Je suis un peu plus de temps.